got death threats every day. 10, 15 death threats every day, normal day. I think we have received about perhaps 2,000 or something. 2,000 death threats? Yeah, mails and yes, also threats about blowing the whole place up and so on. Ja näin kaikki alkoi. Tanskan suurin päivälehti Jyllandsposten julkaisee 12 pilapiirrosta profeetta Muhammedista. Suurlähetystöt palavat ympäri maailmaa. Mielenosoituksissa kuolee toista sataa ihmistä. Oululainen sarjakuvataiteilija Ville Ranta kommentoi kohua kulttuurilehti Kaltion verkkosivuilla julkaistulla Muhammed-sarjakuvalla. Kaltion päätoimittaja saa potkut ja verkkosivut suljetaan. Paikallislehti julkaisee ruotsalaistaiteilija Lars Vilksin kuvan, joka esittää profeetta Muhammedia koirana. Al-Qaida tarjoaa 100 000 dollarin palkinnon Vilksin päästä. Tanskalaiskuvista nousseesta kohusta tulee kuluneeksi 5 vuotta tänä kesänä. Lähdemme katsomaan, mitä kuuluu Muhammed-pilapiirtäjille tänään. Ensin käymme kuitenkin vierailulla oululaisen imaamin luona. Kulttuurierot tulevat vastaan heti kättelyssä. You don't shake hands. Okay, sorry. Okay, I understand. Thank you very much for saying. It's really like insulting, and also this action goes against our religious sentiment. How can we lift one group above all the others and treat you differently? We attack Christianity with cartoons all the time. In our religion, we have teaching for all people that you must have respect to all religion, because the almighty religion, Islam, Christianity, and the Judaism all come from the same God. After the Danish cartoons were published, there were riots on the streets all over the world. Did you think the protests and the riots were in any way justified? The protest all over the world was made, it was okay, and it should be, because as per our religion, there were more than 100 people who died in those riots. Yes. So this is really very sad, unfortunate. And why didn't Muslims condemn more strongly the violence that took place after the publication? Yes, of course, it has been condemned by many, many organizations. I can remember, and it is already in the internet. You can find them. Imaami Abdul Manan antaa mukaani 3 kysymystä esitettäväksi pilapiirtäjille, joita olen lähdössä tapaamaan. It was pleasure. Okay, bye-bye. Moi, pitkästä aikaa. Hei. Niin, me käytiin tuolla Oulun imaamin luona. Joo. Hän paheksui näitä sun kuvia ja sitten antoi sinulle tämmöisen kysymyksen, johon toivottaisiin vastausta. Joo. Ja sun pitäisi nyt sitten piirtää meille jonkinlainen vastaus, joka me viedään sitten imaamille takaisin. Aivan. No joo. Minä yritän vastata omalla logiikallani. Onko sulla näitä sun piirustuksia tässä? Näytäs vähän. Piirrän nykyään tuohon kirkko- ja kaupunkilehteen joka viikko, niin näitä on valtavat kasat. Loukkaantuuko ne kirkko- ja kaupunkilehden lukijat sun piirustuksista? Loukkaantuu. No mä voin kuvitella. Loukkaantuu. Ja mitäs ne sitten sanoo? No, mä saan ihan aivan kauheasti haukkuja. Okay. Mutta ei se haittaa mitään, kun se toimitus on kauhean sun takana. Niin, ne on kauhean hauskoja tyyppejä ja niillä on hirveän selkeä näkemys, että mitä ne on tekemässä. Minkälainen kuva suututtaa kristinuskosia? Mistä ne on suutuneet eniten? Ihan kaikki tietenkin suututtaa. Tämmöinen omiaan suututtamaan, että niin kuin näytetään tämmöistä niin kuin seksiä. No esimerkiksi seksiä tai ylipäänsä lihallisuutta tai sitä, että ihmiset on niin kuin heikkoja ja typeriä. Mitä sä halusit sanoa tällä Muhammed-piirustuksella tai sarjakuvalla? Että sillä lailla naivisti, että minua pelottaa, että älkää pelotelko minua, että ne on vaan pilapiirroksia. Että se oli lähinnä semmoinen niin kuin, semmoinen avuttomuuden ilmaus. Miten se tavallaan se Muhammedin piirtäminen vappunaamarissa, niin miten se edesauttaa tuota sun sanomaasi?
No se oli niinku kannanotto. Se oli karnevalisointia tietysti se vappunaamari. Sarkastinen myöntyminen sille, että profeetan kasvoja ei saa kuvata. Mutta sä kuitenkin varmasti ymmärsit, että tää loukkaa aika monia muslimeja. No joo, toki. Joo, kyllä periaatteen tasolla. Käytännössä arvelin, että se ei tavoita kovin monia, enkä mä usko, että se hirveän paljon muslimeja tavoittikin, mutta tavoittikaan. Että siitä minun Muhammed-sarjakuvastahan suuttuvat suomalaiset, tai siis sanotaanko, että ei-muslimit. Tästä on tehty länsimaissa sananvapauskysymys, mutta eikö tämä ole tavallaan mediapeliä, että onko järkeä lietsoa vihaa sananvapauden nimissä ja antaa tällä tavalla aseita ääriryhmille? Yksi asia on se, että nämä ääriryhmät, nämä islamilaiset ääriryhmät, niin heillehän kelpaa aseiksi mikä tahansa ja länsimaista löytyy hirvittävästi kaikkea, mikä on uskonnollisten fundamentalistien mielestä pahaa. Se, että semmoisessa tilanteessa, jossa pilapiirroksista keskustellaan, niin oltaisiin lakattu piirtämästä pilapiirroksia. Tai oltaisiin lakattu niin kuin ottamasta kantaa piirroksilla, niin olisi ollut täysin väärä reaktio. Saatuamme rannalta vastauksen imaamille, jatkamme matkaa kohti Ruotsia tapaamaan rannan kollegaa.